Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Vähän aikaa sitten mä kysyin mun kanavan jäseniltä, että pitäisikö mun arvostella Hämärästä aamunkoittoon leffat vai Saw-leffojen jatko-osat. Elikkä kakkosesta neloseen itse asiassa mulla on ne hallussa tällä hetkellä. Ja jäsenet sanoi, että hei, Hämärästä aamunkoittoon on se, mitä me halutaan nähdä. Jotenka nyt ykkösen mä oon jo arvostellut. Käykää se tsekkaamassa, jos ette ole vielä nähnyt arvostelua. Ja nyt on luvassa sitten kakkosen ja kolmosen arvostelut sitten seuraavaksi. Tosin tässä samassa videossa. Mä en näitä leffoja itse asiassa ole nähnyt aikaisemmin. Toista, muistaakseni se on tää kakkonen, niin sen alkuun mä oon kattonut aikoinaan ehkä joku 10 minuuttia, maks 15 minuuttia. Jos väärin muistan, niin oltiin Intissä silloin ja joku sitten palvelustoveri sitä katsoi taukotuvassa. Katoin sitä hetkeä ja totesin, että vittu tää on paska ja lopetin itse leffan katsomisen siihen. Ja tätä kolmosta niin en ole niin kuin koskaan aloittanutkaan. Ja mun odotukset on hyvin matalat näistä leffoista. Mä veikkaan, että ne on ihan paskoja. Jotenka ihan vaan jäsenten iloksi ja heidän päätöksestään niin mä tuun kiduttamaan itseäni nyt näillä leffoilla. Tehdään sillä tavalla, että mä pistän nyt ensimmäisen leffan pyörimään, arvostelen sen ja sen jälkeen kolmannen leffan ja palaan sitten taas aina teidän pariin. Jotenka, wish me luck. No niin, nyt on nähty From Dusk Till Dawn 2, Texas Blood Money. Ja tämähän on tosiaan Scott Spiegelin straight to video leffa vuodelta 1998. Ja tämä näyttää nimenomaan Scott Spiegelin straight to video leffalta vuodelta 1998. Ja ne, jotka ei tiedä, kuka on Scott Spiegel, niin kyseinen herra pyöri siis Sam Raimin remmissä Evil Deadien aikaan. Oli siis silloin käsikirjoittajana ja sittemmin alkanut ohjaamaan leffoja. Ja eihän se nyt mikään niinku kaksinen ohjaaja ole, ja jos tästä niinku katsoo, niin ei se kyllä kaksinen käsikirjoittajakaan ole. Toiminut siis toisena käsikirjoittajana tässä. Mä luen täältä takakannesta, että mitä täällä lukee. Elikkä 5 kovaksi keitettyä rikollista pakenee Titty Twister kuppilan hulluja vampyyrejä. Mutta koplan ryhtyessä ryöstämään pankkia tapahtuu yllättävä käänne. Joo. Eli tosiaan tää kopla, jota johtaa Robert Patrick, eli tää parhaiten varmaan Terminator 2:sta sitä pahaa Terminatoria T-tonnia näytellyt tyyppi, niin hänen johtama kopla lähtee Jenkkien puolelta, menee Meksikon puolelle ryöstämään pankkia. Ja ongelmia tosiaan syntyy siis siinä vaiheessa, kun yksi tämän koplan jäsen, joka on itse asiassa pakomatkalla oleva vanki, niin eksyy Titty Twisteriin ja sitten saa siellä vampyyrin pureman ja näin. Tässä nyt oikeastaan tämä onkin. Ja sitten tosiaan tämä kopla menee tekemään sitä pankkiryöstöä, ja tämä yksi vampyyri sitten yksi kerrallaan saa sitten tämän koplan jäsenet niin kuin muutettua vampyyreiksi ja näin. Ja sitten tietenkin paikalle saapuu poliisit ja tulee hirveä showdown. Tämä on paskaleffa. Tämä ei ole sysipaskaleffa. Mä asennoiduin tähän sillä tavalla, että tämä on tosiaan, että on huono elokuva, tämä on straight to DVD tai straight to video leffa. Ja semmoiseksi leffaksi itse asiassa tämä ei ole hirveän huono loppujen lopuksi. Jos tästä niinku maksaisi jotain, että menisi leffateatteriin katsomaan ja maksaisi siitä rahaa, niin kyllä muuten vituttaisi. Mutta No hyviä puolia tässä leffassa on se, että tämä tarina, se, että tämä ei lähde toistamaan sitä ensimmäistä leffaa, vaan tämä kertoo ihan toisenlaisen tarinan, joka on ihan solidi tässä niinku leffan maailmassa. Ja itse asiassa mä tykkäsin siitä, että
Vaikka tämä on hyvin yksinkertainen leffa, niin tässä oli selkeästi niin kuin semmoinen selkeä rakenne, että niin kuin, milloin tapahtuu mitäkin, ja aina siirryttiin tavallaan seuraavaan feissiin, siis silleen, aluksi kerätään jengi kasaan, sitten sen jälkeen ollaan motellissa, missä pitäisi niin kuin, tavata viimeinen tyyppi, ja sitten siitä siirrytään siihen ryöstöön, ja sen jälkeen tulee ne poliisit, ja spoilereita, Robert Patrickin tyyppi on tosiaan ainoa, joka sitten, josta ei tule vampyyriä, ja se pakenee sieltä pankista. Siitä mä tykkäsin itse asiassa, että se niinku siellä pankin sisällä joutuu kohtaamaan nämä vampyyrit ja entiset kaverinsa, ja sitten pakenee ja päätyy sitten loppujen lopuksi pidätetyksi. Ja kun se yrittää puhua niille poliiseille, että nyt oikeasti, niinku, että vittu, teitä vastassa on vampyyrejä ja näin, niin sitten niin kuin loppujen lopuksi hän on itse niin kuin käsiraudoissa poliisiautossa ja katsoo siinä, kuinka nämä vampyyrit tappaa sitten poliiseja näin. Se oli mun mielestä silleen niin kuin, siinä mielessä ihan kiva. Mutta sitten huono puoli on se, että kaikki tämä on vaan toteutettu tosi huonosti. Siis tämä on kirjoitettu aika kornisti, tämä on ohjattu huonosti ja siis niin kuin, no siis tässä itse asiassa osa näyttelijöistä jopa oli semmoisia. Esimerkiksi toi Raymond Cruz, joka on tuossa, niin mun mielestä, vaikka mä oon aina tavallaan tykännyt hänestä, niin mun mielestä niin kun se on osoittanut monta kertaa, että se on loppujen lopuksi aika huono näyttelijä. Et esimerkiksi tuossa Isku Kolumbian leffassa tai The Rockissa, niin mä tykkään siitä. Siis Raymond Cruz näyttelee aina tämmösiä niin kuin sotilashahmoja. Ja, ja mun mielestä itse asiassa, okei, oli se Breaking Badissäkin hyvä. Se oli ykköskaudella se meksikaano dealeri, antagonisti. Mutta tässä se on tosi kehno. Mutta se Raymond Cruz ei ole ainoa kehno tyyppi tässä leffassa. Jopa Robert Patrick, joka on niin kuin osoittanut olevansa tosi hyvä näyttelijä. Kattokaa muuten Sopranos, siinä se vetää ihan mahtavan roolisuorituksen kyseisessä sarjassa siis. Ja sit mua ärsytti sekin tässä leffassa, että tää oli niin kuin ajoittain tosi vittu paskasti kuvattu. Siis sillä tavalla, että niin kuin oli ilmeisesti haluttu erottua massasta ja tehdä tämmösiä omaperäisiä kamerakulmia sun muuta. Esimerkiksi se, että kun vampyyri tulee ja puree tyyppiä, niin sit se oli niinku sun sisältä kuvattu se kamera, kuinka hampaat iskee kaulaa. Ja aina jos oli jotain niin kun aseen piippua tai ilmastointikanavaa tai mitä tahansa, niin aina se kamera niin kuin piti työntää sinne. Totta kai nämä on tehty osaksi niin kuin erikoistehosteilla ja näin. Ja niin, ja nekin on muuten aika paskoja tässä näin. Mutta joo, siis se oli tosi häiritsevää ja semmoista, niin kun se ei tuntunut silleen solidilta tähän leffaan, vaan se tuntui nimenomaan semmoiselta erikoisuudelta, mikä niin kuin tuntui täysin turhalta tekotaiteelliselta paskalta. Ja just silleen, että kun tyyppi, joka ei tiedä mitä se tekee, yrittää jotain kikkailua, niin tätä tulee. Sam Raimi teki samaa Evil Deadissä ja onnistui. Ja Scott Spiegel selkeästi yrittää vähän niin kuin en mä tiedä, onko se ollut silleen, että okei, tää on vittu mun Evil Dead. Ja epäonnistuu mun mielestä siinä tosi komeasti. Sitten tässä on tosiaan CGI:tä käytetty itse asiassa aika paljon. Mun mielestä esimerkiksi tässä oli helvetisti lepakoita, jotka oli tehty CGI:llä, ja vittu, niitä on muuten paljon. Niin kuin, ei herranjumala. No, hyvä itse asiassa on muuten se, että kun tässä on sitten semmoinen tulitaistelu, niin se on itse asiassa tämän leffan niin kuin parasta antia, että kun on kattonut semmoista aika paskaa meininkiä loppujen lopuksi niin kuin tunnin, niin sit kun alkaa tapahtumaan, niin sit kun tulee tulitaistelu ja se oikeasti näyttää niin kuin paremmalta kuin joku tulitaistelu, minkä sä voit nähdä jossain tyyliin MacGyverissa, niin se oli heti silleen, okei, hei, että tämähän jatka osaa tehdä jotain, mutta se on aika laiha lohtu kyllä tässä leffassa. Tässä kannessa muuten on Bruce Campbellin nimi, vittu, se on leffassa ehkä niin kuin tyyliin 3 minuuttia.
Ja se on siis sillä tavalla, että tämä leffa alkaa kohtauksella, joka on niin kuin jostain leffasta niin kuin kohtaus, mitä nämä tyypit tässä elokuvassa katsoo. Tässä on paljon komediaa, mutta mun mielestä niin kuin tavallaan se ensimmäisen Hämärästä aamunkoittoon leffan hauskuus ja semmoinen loistaa poissaolollaan, niin tämä on niin kuin, tässä on tehty selkeästi silleen, että no niin, kirjoitetaan nyt vitsejä, koska tämän pitää olla toimintakomedia. Niin kirjoitetaan nyt vitsejä, ja ne vitsit on aika paskoja. Tässä on huonoja one-linereita ja näin. Ei toimi. Ja leffan loppu muuten on loppujen lopuksi aika köpö. Kannattaako tämä katsoa? Älkää kattoko. Siis ei se mua nyt vituttanut ja hirveästi, ja siis on paskempiakin straight to DVD-leffoja kyllä nähty. Mutta no, sitten olisi From Dusk Till Dawn 3, The Hangman's Daughter seuraavaksi. Tää on sit seuraavalta vuodelta. Enpä odota hurjia. No niin, nyt mä oon nähnyt sen viimeisenkin leffan, eli kolmosen, The Hangman's Daughter, joka on itse asiassa prequel näille kahdelle aikaisemmalle elokuvalle. Tähän siis sijoittuu 1900-luvun alkuun, eli villin lännen viimeisiin vuosiin. Ja tota niin, tää kertoo tämmöisestä meksikolaisesta lainsuojattomasta, mikä tän nimi oli, tää oli kuin Johnny Madrid. Ja tota niin, leffan alussa häntä ollaan hirttämässä ja sitten hän onnistuu pakenemaan. Eli periaatteessa niin kun, jokaisessa näissä leffassa aina joku pakenee, niin kun on lainsuojaton ja pakenee lain pitkää kouraa. No, Johnny sitten nappaa matkaansa tämmöisen Esmeralda-nimisen tytön siis tämä tyyppi, joka on niin kun telottamassa Johnnya, eli hirttämässä, niin on sitten tämän tytön isä, eli The Hangman's Daughter, niin kuin nimi viittaa siis tähän tyttöön. No, sitten Johnny pakenee, ja tämä tarina kertoo paitsi Johnnysta ja sen rosvokoplasta ja heidän matkastaan, niin myös sitten Michael Parksin näyttelemästä hahmosta. Mä en muista edes, että mainittiinko hänen nimeään tässä leffassa, jos mainittiin, niin meni ohi. Michael Parks on siis tämä tyyppi, joka näytteli tätä sheriffiä tai Texas Rangeria, mutta kuitenkin siis tämä Earl McCrow, joka on siis kuoli siinä hämärästä aamunkoittoon ensimmäisessä leffassa siinä alkukohtauksessa. Niin tämä on nyt niin kuin ilmeisesti tämän hahmon joku esi-isä. Ja hän on taas sitten Pancho Villa, tämä meksikolaista, mikä tämä nyt on, vallankumouskenraalia, niin hänelle niin kuin menossa tarjoamaan palveluksia. No, nämä sitten loppujen lopuksi seuralaiset eksyvät sekä tämän Johnin porukka että sitten tämä Michael Parks ja kumppanit, niin päätyy semmoiseen mystiseen saluunaan, joka toimii myös niin kuin hotellina tai tämmöisenä majatalona. Ja kuinka ollakaan, kyseessä on sama paikka kuin Titty Twister, tämä vampyyriravintola, joka on näissä kahdessa aikaisemmassa leffassa nähty. Ja no sitten tietenkin totta kai siellä alkaa vampyyrit sekoilemaan ja kaikkea. Okei, tämän lisäksi, siis tämä kuulostaa siltä, että tämä niin kun idea on ihan paska, ja niinhän se onkin. Mutta siis tämä leffa, tämä on ennen kaikkea tämmöinen niin kun origin story tälle, mikä vittu sen Salma Hayekin hahmon nimi nyt oli, joku Santanico Pandelonium tai joku tämmöinen näin. Eli tämä kyseinen tanssijatar vampyyrinainen, joka oli tosiaan tässä ensimmäisessä Hämärästä aamunkoittoon leffassa, niin tämä on hänen niin kuin origin story, ja hän on tämä The Hangman's Daughter, joka on, hänestä tulee sitten niin kuin vampyyrien kuningatar tässä elokuvassa.
Kun tämä leffa alkoi, niin mä olin silleen, hei, tämä vaikuttaa itse asiassa ihan hyvältä. Ja siis tämä vaikutti aluksi paljon paljon paremmalta kuin tämä Köpönen kakkonen. Niin siis tämä alkoi tosi hyvin ja tämä oli silleen, että okei, tästä näkee, että tässä ei ole mikään mestariohjaaja puikoissa ja ei tämä käsiskään nyt ole mitenkään niinku maailmanluokan matskua, mutta siis niin kuin, että hei, tämähän on niin kuin elokuva. Mutta sitten kun saavutaan sinne vampyyrien pesäpaikkaan, eli tähän menneisyyden tittytwisteriin, niin mun mielestä siinä vaiheessa tämän leffan niin kuin kaikki jännitteet jotenkin niin kuin laukes. Tai siis sillä tavalla, että tämä ei enää vaikuttanut yhtään kiinnostavalta. Tässä ehkä ongelmana on just nimenomaan se, että kun tiedetään, että hei, nämä on vampyyrejä näin, niin tähän ehkä olisi pitänyt niin kuin päästä jo vähän aikaisemmin kiinni. Ja sitten toinen juttu tai yksi asia tässä on se, että et tarvitaanko me oikeasti tälle hahmolle niin kuin origin storya, niin ei mun mielestä. Että silloin kun mä oon nähnyt aikoinaan Hämärästä aamun koittoon, niin kun siinä viimeisessä kuvassa näytetään, että on se joku Aztekien tai kuitenkin tämä intiaanien niin kuin, pyramidi kautta temppeli, jonka päälle sitten on rakennettu tämä Titty Twister, niin mä aina mietin, että ei vitsi, että olisi mielenkiintoista tietää, että mitä kaikkea tuolla on ja mikä tämä tarina on. Ja niin kuin silleen, että tätä pitäisi eksploorata enemmän. No nyt kun se tehtiin tässä leffassa, niin mun täytyy sanoa, että ei, mä en oikeastaan olisi halunnut nähdä tätä. Niin kuin, se on täysin turhaa. Et siinä mielessä tämä kakkonen toimi paremmin, että se teki vaan niin kuin uuden tarinan samassa maailmassa ja periaatteessa niin kuin saman ongelman kanssa, mutta se teki asiat niin kuin omalla tavallaan, eikä yrittänyt tavallaan tehdä niin kuin sitä samaa temppua kuin Hämärästä aamunkoittoon alkuperäisessä leffassa. Tässä oli enemmän sitä vikaa ja ei mun mielestä toiminut. Ja toiminta oli pääasiassa muuten huonoa, ja kaikki ne vampyyrijutut, niin ne oli jotenkin väsyneitä. Ja siis sillä tavalla, että niin kuin ei ole oikein ideaa. Että oli silleen, varmaan käsikirjoituksessa lukenut, sitten vampyyrit tappelee ihmisten kanssa. Ja sit se on kuvattu vähän silleen, niin kuin, että no hei, tapelkaa, mitä te tekisitte tässä? Niin kuin siis, että ei ole, kun siinä ykkösessä oli helvetin hyviä ideoita, Robert Rodriguezilla oli helvetin hyviä ja hauskoja ideoita, niin tästä puuttuu kaikki ne ideat niin kuin aivan täysin. Ja muutenkin siis, joo, no itse asiassa mä en nyt muista näitä näyttelijöiden nimiä, mutta niin siis tässä näyttelijät vetää itse asiassa ihan hyvin verrattuna tähän kakkoseen. Siis tässä kakkosessa oli jotenkin tosi laiskaa se meininki. Mutta tässä kolmosessa niin on kuitenkin tämä Michael Parks, hänen näyttelemän hahmo. Siis Michael Parks on mahtava näyttelijä, mutta jotenkin niin kuin se vetää silleen niin kuin puolivaloilla tämän koko leffan. Paitsi alussa ja ihan lopussa niin kuin on jotain semmoista. Mitä olisi saanut olla tämä koko leffan läpi, niin kuin Michael Parksin näyttelyä silleen, mutta jotenkin se vetää niin kuin tosi puolivillaisesti tämän koko leffan. Ei mielestäni kyllä niin kuin häävi suoritus häneltä, eikä kyllä ollut häävi elokuvakaan. Elikkä niin kuin, siis tavallaan näissä leffoissa niin olisi toivonut, että tämän juoni olisi ollut niin kuin tämän toteutus siis silleen, niin kuin henkilöohjauksen puolelta, ja sitten taas niin kuin tämän toiminta olisi saanut olla vaikka tässäkin. Tämäkin itse asiassa todennäköisesti olisi ollut parempi leffa, jos tässä olisi ollut vaan parempaa toimintaa ja se olisi ollut niin kuin parempi setti kokonaisuudessa. Tuossa muuten itse asiassa tässä kolmosessa mua huvitti. Siis vittu miten kömpelöä meininkiä oikeesti. Siinä on yksi tyypeistä, totta kai muuttuu vampyyriksi ja piilottelee tätä asiaa sitten muilta. Elikkä niin kuin jokaisessa kolmessa leffassa itse asiassa muuten sama niin kuin idea kierrätetään. Mutta tässä näin se tyyppi niin kuin seuraa tai tulee tosi lähelle sen kaveria, kun ne kulkee semmoisessa nokkatakombeissa viemärissä, missä onkaan. Ja sitten se, ketä se tulee niin kuin lähelle, niin se kääntyy. Ja sitten näytetään sen
niin kuin näkökentästä, tai siis POV-kuva, eli tota, point of view, että mitä se näkee, ja sitten siinä näkyy niin kuin tyhjä käytävä, mutta just kun se leikkaantuu se kuva, niin selkeästi joku tyyppi ilmeisesti, tai siis tämä näyttelijä, joka siinä niin kuin mukaan katoaa, niin se ihan selkeästi kävelee pois kuvasta. Siis vittu, me nähdään niin kuin, siis hänet tosta eteenpäin, että se menee siitä. Ja sitten seuraavaksi näytetään, että jätkä, se on, minne se katosi? Siis niin kuin, hyi vittu, siis oikeasti, siis niin kuin tosi kömpelöä. Joo, siis itse asiassa muuten tämän leffan yksi niin kuin suurimpia ongelmia on se, että on leikattu todella huonosti ja siis ja ohjattu, etenkin siis toiminta on ohjattu tosi huonosti, että niin kuin kaikki action on silleen, luotetaan siihen, että hei, kuvataan jotain ja sitten leikataan vaan semmoista silppua, niin kyllä tämä menee, kun paljon asioita tapahtuu ja mistä ei saa mitään selvää, niin kaikki on ok. Ja itse asiassa tässä oli muuten myös, kun ne päätyy sieltä katakombeista takaisin sinne City Twisteriin tai sinne niin kuin motellin puolelle, niin siis siinä oli ihan karseeta se kuvaus ja leikkaus. Siis sillä tavalla, että niin kuin hahmoja vaan ilmestyi paikalle ja niin kuin sille, miksi näin ei nähnyt näitä tyyppejä, jotka seiso selkeästi niin kuin ihan vitu tuossa edessä, vai pitikö niiden mukaan niin kuin saapua, mutta hei, olisitte näyttänyt, kun ne saapuu. Ja niin kuin, että ne seisoo jo huoneen keskellä siinä vaiheessa, joten ne ei ole voinut tulla niin kuin silleen sekunnissa. Ai niin, ne on vampyyrejä. Joo, sori, nyt mä... No, ehkä olisi silti pitänyt näyttää, kuinka ne saapuu, vaikka ne olisi kuinka vitun nopeita vampyyrejä. Juu, niin semmoset leffat. Tosiaan From Dusk Till Dawn 2 ja 3. Siis, niin kuin, nämä oli itse asiassa parempia elokuvia kuin odotin, vaikka onhan nämä paskoja. Huonoja leffoja en suosittele katsomaan, ellei nyt... Siis nämä on semmosia ok niin kuin, TV-elokuvia, mutta ei mitään muuta. En suosittele missään nimessä katsomaan. Maailma on täynnä hyviä leffoja, kattokaa niitä, ei tämmösiä paskoja jatkoisia. Joo, eihän siinä. Jos olette jaksanut katsoa tämän videon tänne asti, niin kiitoksia teille siitä. Ja jos ette ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin laittakaa. Ja jos ette ole vielä jäseniä, niin liittykää myös jäseneksi. Siellä on eksklusiivista sisältöä tarjolla. Ja pääsette itse asiassa vaikuttamaan muutenkin paremmin siihen, että mitä tällä kanavalla käsitellään. Minkälaisia leffoja ja mitä aiheita. Mutta minulla ei tällä kertaa muuta. Me näemme seuraavan kerran jonkun muun aiheen parissa tuossa joskus lähitulevaisuudessa. Moikka!